Rehellisyys maanperiin. Jo monta päivää oli Killi ollut apealla mielellä. Se hiiveskeli kiertäen kaartaen kartanoa, ei tullut maitoa latkimaan, ei välittänyt emänän houkutuksista. Houkutelkoot vain, vasta nyt muistavat minunkin olevan maailmassa, se ajatteli katkerasti. Minä en mene. Pieni siro kissanpoikainen tulla hypisteli veikeästi kohti kiviaittaa, jolla Killi istua mökötti. Killin mieli kävi entistä mustemmaksi. Siinä se nyt tulee, se viera suusi, se joka oli vallannut Killin paikan maitokupin ääressä, uunin pangolla, emännän ja lasten sylissä. Tulkoon vain, kyllä minä sille näytän, ja Killin häntä alkoi uhkaavasti pörröttyä, selkä kohota ja silmät säihkyä. Pieni sievä Mirri astua sipsutti viattoman näköisenä Killin luo, päätään hioni ja ystävällisen näköisenä. Killi tunsi mielensä ehdottomasti heltyvän nähdessään sen sulavat viehkeät liikkeet, mutta kun Mirri pääsi lähelle, ojensi se äkkiä pikkukäpälänsä, sivalsi vikkelästi Killiä korvalle, sylkäisi sitä vasten naamaa ja kiipesi sitten ilakoinen lähimpään koivuun. Killi kuohahti vihasta, heittiö, mutta sellainen se juuri oli, kavala ja petollinen, aina täynnä kujeita ja konnankoukkuja, ja kumminkin siitä koko talon väki piti. Eivät sen metkoja huomanneet, Mirrin tähden olivat Killinkin unohtaneet. 7 vuotta oli Killi talossa jo ollut. Se muisti vielä kuin eilisen päivän kauniin kesäaamun, jolloin he olivat saarelle muuttaneet. Veneellä olivat tulleet. Isäntä souti, emäntä istui keskellä Killisylissä ja Iita piti perää. Iloisina he olivat asettuneet uudistalolleen, jossa ei ollut vielä muuta valmista kuin tupa ja kamari. Eikä ollut koko saarella muita asukkaita kuin isäntä, emäntä, Iitä, Kaunikki, Killi ja Sirkka uunin raossa. Mutta se oli Killin onnellisin kesä. Sitä pidettiin kuin kukkaa kämmenellä. Usein iltaisi, kun emäntä ompeli tai teki muuta pientä askarta, se sai istua hänen sylissään, sai nukkua lämpimällä uunin pangolla ja kuunnella Sirkan sirkutusta. Seuraavana kesänä oli talossa jo lapsi, jota emännän piti hoivata, niin ettei hän joutanut Killiä kuin silloin tällöin selkää silittämään. Mutta Killi ei siitä pahastunut, se ymmärsi hyvin, että lapsia pitää talossa olla ja että niitä täytyy hoitaa. Tuli taloon vielä toinenkin lapsi, ja se oli Killistä vain yhtä hauskempaa. Se antoi lasten vetää itseään hännästä ja retuttaa niin paljon kuin halusivat, se ei koskaan purassut eikä raapaissut, joskus vain surkeasti naukaisi, kun pikku Antti liian kovaa kiskoi hännästä tai korvista. Mutta kilttejähän ne pojat kuitenkin olivat Killille, kun kasvoivat ja saivat ymmärrystä, ja mielellään Killi niiden iloksi kehräsi. Onnellinen Killi oli ollut, niin onnellinen ja tyytyväinen kuin kissa ikinä olla saattaa. Kun talon sitten tuotiin Piku, oli Killi siitä ensin aika lailla ymmällä, mutta pari päivää asiaa aprikoituaan se ymmärsi, että täytyyhän talossa olla koirakin, ellei muuton niin varkaiden tähden. Ja hyvin hän se Pikun kanssa tulikin toimeen, kun ensin jonkin aikaa oli molemmin puolin hampaita näytetty, muristu ja syletty. Pikku oli Killin mielestä ollakseen koira oikein siivo ja hauska, niin leikkisä ja ystävällinen. Sen iloinen tuuli tarttui joskus Killinkin, joka muutoin oli tasainen ja vakavaluontoinen. Joskus Killi ja Piku saattoivat keskenään riehakoida ja telmiä oikein rajusti. Silloin talonväki istui portaalla katsomassa heidän leikkiään ja isäntä naurahti. Kattoppas Killiä, osaa sekin olla vallaton. Niin oli silloin, Killi huokasi. Entäs nyt? Eräänä päivänä tuotiin taloon uusi asukas, pieni kissanpoikainen, ja siitä lähtien oli kaikki hullusti Killin elämässä. Puhumattakaan siitä, että oli kerrassaan sopimatonta pitää talossa 2 kissaa. Se oli heti alusta alkaen sotajalalla uutta toveriaan kohtaan. Se uusi näet oli ensipäivästä kuin kotonaan ainakin. Se hyppeli ja nuuski kaikki paikat, sellaisetkin, joista ei Killi ollut käynyt kuin joskus vain salavihkaa. Röyhkeästi se hyppäsi isännän kirjoituspöydälle, joka aina oli Killistä ollut pyhä paikka. Se työntäytyi saunaan, kun lapsia kylvettiin, kieppui aina ja alati emännän jaloissa ja kiipesi poikien vuotelle nukkua lekottamaan. Ihmetellen Killi sivulta päin tätä menoa katseli. Eikö sitä kukaan toru ja kurita vallattomuuksista ja kujelusta? Eikös mitä? Sille vain naurettiin, sitä hyvältiin ja lempinimillä mainittiin, mutta Killiä se ei kujellullaan kiahtunut.
Killi sitä halveksui ja kun Mirri yritti lähennellä, lähti Killi aina poispäin kulkemaan. Ei ollut koko otusta näkevinään. Mutta siitäkö Mirri piittasi, vielä vainen. Aina ja joka paikassa se hyöri Killin ympärillä ja heti kun vain pääsi lähelle, sivalsi käpälällään vasten poskea, puraisi hännästä tai sylki silmille. Ja se Killiä kovimmin katkeroitti, että emäntä ja lapset iloisesti nauroivat näille Mirrin ilkitöille. Eräänä iltana, kun Killi tuli maitokupilleen, se olikin tyhjä. Killi vilkaisi Iitaan, mutta tämä ei ollut mitään huomannut. Puuhasi vain omissa töissään, niin kuin ei Killiä olisikaan. Katkerin mielin Killi aikoi hypätä uuninpangolle. Tottapahan sieltä huomaavat ja antavat maitoa. Mutta siinäpä makasikin Killin tavallisella paikalla Mirri, tyytyväisenä kehräten, silmät viakkaasti kiiluen. Hyrryr, minäpä maitosilatkin pangolla makaan. Mutta silloin Killi sydämistyi ja raivostui. Se hyppäsi säihkyvin silmin pangolle, syöksyi Mirrin niskaan, sylkiä sähisi, kynsiä puri. Mirri päästi surkean parahduksen ja Iita joutui apuun. Hyi Killi, ilkiö, teetkö pienemmälle pahaa ulos paikalla, koska riitaa rakennat. Silloin oli mitta täynnä. Killi lähti ja päätti lujasti, ettei kuunakunnan valkeana enää palaa tupaan. Rupeaa metsäkissaksi. Asuu metsässä, pyydystää siellä saalista ja juo järvestä. Ei välitä enää ihmisistä. Pitääkööt Mirrinsä, pitääkööt viakkaan kissansa, joka aina salavihkaa hyppää pöydälle maitoa ja kermaa latkimaan. Ja Killi nukkui sen yön nuottakoppelissa, jonka harvan katon lävitse kelmeä kuusurumielisenä kurkisti. Sen koomin ei Killi käynyt tuvassa. Se nukkui milloin missäkin, katottomassa aitassa, venekatoksessa, puuvajassa. Katkerana nälkäisenä se metsää samoili, mutta aina välistä muistuivat entiset ajat mieleen. Entiset kultaiset ajat, jolloin he elivät kolmisin, isäntä, emäntä ja Killi. Ja silloin sen valtasi vastustamaton ikävä. Jalat veivät ihan kuin itsestään kartanon läheisyyteen. Se saattoi tuntikausia istua kyyristyneenä jossakin piilossa ja katsella pihalle. Se näki emännän punaisen hameen vilahtelevan puutarhan ja kartanon väliä, näki lasten puuhailevan leikessään ja veti vastalypsetyn maidon hajua sieraimiinsa. Joskus se ei voinut haluaan hillitä, se hiipi lähemmäksi taloa aina portaille asti, mutta joka kerran se silloin kohtasi Mirrin, joka vallattomana leikitteli pikun kanssa tai laiskana lekotteli portailla päivän paistessa. Ja silloin Killi vihaisena juoksi pois metsään, mutta pian oli ikävä taas tuonut sen kartanon läheisyyteen. Ja kerran se hiipi aivan tuvan ikkunan alla kasvavien ruusupensaiden varjoon ja kyykistyi siihen katsomaan leikkiviä lapsia. Silloin se kuuli kummia. Vai sinä, Mirri, pöydälle kiipeät ja kermaa latkit kirnustani, mene täältä matkaasi. Iita ilmestyi portaille Mirri kainalossa ja vitsa kädessä, ja Mirri sai päristelystään ja naukumistaan huolimatta aika selkäsaunan. Killi ei koskaan käynyt pöydällä ruokia maistelemassa, kuului emännän ääni. Niin, mitähän Killi? Se olikin tykkänään toisenlainen, mutta missähän se Killi kuljeskelee? Oikein sitä on ikävä, jatkoi emäntä ja meni sisään tupaan. Killin sydän sävähti. Kehuvat minua! Vielä muistavat, eivät ole unohtaneet vanhaa uskollista kissaansa. Tietävätpä, tuntevatpa, että aina olen ollut rehellinen. Sen tuli niin hyvä ja lämmin olla. Aurinko paistoi kirkkaammin, ruoho oli vihreämpi, taivas sinisempi. Se laskeutui ruohikolle keräksi ja kehräsi ilmoille ilonsa. Hetkisen kuluttua Killi hiipi portaita ylös, livahti eteeseen. Siellä sen huomasivat lapset. Hei äiti, Killi on tullut! Killi on tullut, he huusivat riemastuen ja kantoivat Killin tupaan. Emäntä silitti Killin selkää. Missä olet, Killi paha, ollut niin kauan? Hui kissaa, kun ne muista kotiaan. Ja laiha sinä olet. Iita, annapas Killille oikein runsasti maitoa. Ja Killi joi taas vanhasta maitokupistaan ja joi ja kehräsi aina välillä. Sitten se päättäväisesti hypähti uuninpangolle entiselle sijalleen ja vaipui sikeään uneen. Se oli taas kotona. Siitä päivin oli Killi vallannut entisen paikkansa talossa, eikä siitä enää luopunut. Mirri sai pysäyttäytyä syrjemmällä, ja kun Iita vielä pari kertaa tapasin sen pöydällä ruokia maistelemassa, antoi sille aimolöylytyksen.
Sen jälkeen Miri enemmäkseen on majaillut renkituvassa.